Ilveksen fanit Tampereelta Turkuun lauantai-iltaan viettämään saapuneet, joten hyvä tunnelma tänään ja ennakkotietojen mukaan siis noin 5500 pääsylippua oli myyty pelipäivän aamuna. Eiköhän tässäkin mennä Tepsin kotiavauksen tavoin yli 6 tonniin. Silloin siis sporttuottelussa yli 6000 katsojaa. Jimi Suomen jatkoon laidan kautta. Mekin tässä nyt on päässyt jo pelaamaan 4. peli tänään, kun muistetaan se, että tuo viime kevät oli todella vaikea. Kivessyövän takia oli pitkään sivussa ja on lopulta toipunut siihen kuntoon, että pystyy tässä sarjassa pelaamaan. Jarkko Parikka levittää Otto Latvalalle. Keskikaistalta mukaan Santeri Virtanen. Jatko laittaa Matias Mäntykivelle ja tämä kaukaloon, kun tämä on ensimmäinen kausi Euroopan sarjassa, niin alku on ollut ainakin todellakin lupauksia herättävä. Aavistuksen verran TPS-komennossa tämä avauserä on lähtenyt käyntiin, jos mitataan pelkästään hyökkäysalueella vietettyä aikaa. Nyt otetaan Suomi viivasta mukaan. Hakee ohjausta sinne maalille. Marjala ei kuitenkaan saa mailanpartaan eteen. Ja näin lähtee Ilves sitten seuraavaan vastahyökkäykseen Arttu Pellin johdolla. Pellin syöttö on vähän samanlainen passi kuin etät liikkeet kuitenkin Lehtoselta. Karistaa Kintereltä TPS:n kärkikarvaa ja Jurmo kääntää jälleen nopeasti. Suomi 5 ottelun pisteputkessa. Tiitteen peli 0+6, eli vähän tuollaista Raimo Helminen tyylistä pistelukemaa Suomella tähän alkukauteen. Viitteen pelin 7 laukausta, eli todellakin syöttelijänä on Suomi tässä ensimmäisissä runkosarjapeleissä kunnostautunut. Arelle, TPS:n nuorisoketju on nyt jäällä laukaus viivasta. Tämä kuitenkin mallikkaasti Jurmo pääsee blokkaamaan. Irvistää sen jälkeen. Varmaan kiekko tuli johonkin sinne hartiasuojuksen ylivoimahyökkäyksen. Hyvä syöttö myös Peter Koditekilta Joona Ikoselle. Hänen kauden toinen maali oli enemmän kuin lähellä. Hemmingin harautusten päätteeksi kiekko ajautuu kulmaan. Jarkko Parikka. Avaus laidalle Juuso Könönen. Könöseltäkin hyvä jatko nyt Parikalle. Siirto sinisen kulmaan. Stranski lähtee liikkeelle. Hakee Rystylä maalin eteen. Lindberg ohjaa tyylikkäästi patjallaan. Pelivälineen laidan lähelle. Hemming vaikeuksissa omissa. Hukkaa nyt kiekko pahassa paikassa Könönen. Könönen laukoo pienestä kulmasta. Mullikkaasti vastaan. Tepsi junnuketju Marjala, Munkki, Hemming on jälleen jäällä. Emil Hemmingille siis ensimmäinen kotipeli liigassa TPS-paidassa. Keskiviikkona heti liigadebyytissä tuli maali ja tässä on lähellä tulla sitten kotidebyytissä toinen. Munkilta hyvä oivallus ja kääntösyöttö maalin edustalle. Hemming oli kuitenkin pidettynä. Palve keskialueen ylitykseen lähettää tuollaisen vähän pyörivän lättysyöttön rystypuolella maalille. Se päästiin katkaisemaan. Palvelta hyvät liikkeet. Viiva on auki. Siellä on Lancaster. Lämäri syöttöllä pelataan sinne parempaa paikkaa Parikalle, joka syöttää maalin eteen. Nyt on Ilveksen vuoro vähän rummuttaa pidempää hyökkäystä. Se katkeaa tähän, mutta Les Lancaster Topias Haapasen kauden toiseen maaliin. Uraksella nyt 5. peliin 3. tehopiste. Tehot 2+1. Vili Munkki käy poimimassa kiekon laidan läheltä, kun tilaa annetaan. Ottaa mukaan Marjalanen. Aikamoisessa purjeessa Ilves ollut tähän toisen 20 alkuun. Marjala hakee sieltä hyvän maskin takaa. Hemming tekee maskia. Maalekin edessä. Tässä on tonttia ja siinä on 19 silloin yli 50 tehopisteen runkosarja. Joten siihen kauteen verrattuna odotukset ovat kyllä todella korkealla. Viimeisimmän maalin tehnyt Tepsin junnuketju on jäällä. Munkki. Jatko viereen. Siitä mennään Jyrgensin johdolla päätyyn. Jurmo joutuu lähtemään liikkeelle paineen alta. Hemming laidalla vastassa. Hyvä maltti Jurmolta. Sitten Palve. Siinä olisi ollut hyvä hyökkäys, mutta kiekko osuu kuitenkin syötön seurauksena Marjala luistimi. Munkki kääntää. Marjala kiertää jo maalia. Kääntää myös maalin eteen. Yrittää vanhanaikaisella. Ohi kuitenkin menee. Rafkin viivassa. Rystypuolella kiekko mukaan. Päädystä haetaan Munkkia. Kiekko Marjalalle. Jurmo seuraa. Yrittää siinä pitkällä mailalla päästä tuikkaamaan. Siinä kuitenkaan onnistumatta kiekko vuotaa myös Pellin lavan läpi. Tai tarkemmin sanottuna ali. Erinomainen pelaaja liigaan ja ehkä tässä moni, varsinkin Tepsikausillakin on odottanut vähän ehkä enemmän jopa YV-vastuuta, koska vahvuudet ovat kiekollisessa pelaamisessa. Jälleen on TPS:n nuorisoketju rakentamassa osumaa. Hemming siellä muun muassa maalin edessä. Nyt kääntää Joona Ikonen. Pelaa vielä viereen Suomelle. Suomi ohittaa vartijansa Seväsen. Sen jälkeen Jimi Suomi Tepsi pakistosta. Kiire tulee Hemmingille. Pääsee kuitenkin paikkaamaan tilanteen. Emeli Suomi lyö kiekosta ohi.
Kiekko Jimi Suomelle. Parikka. Levitys. Tulee Latvalalle. Latvalan laukaus pienestä kulmasta. Se on hyvä yritys, mutta kakkoskiekko ei suotuisasti Ilves hyökkäille putoa. Ja näin kääntää Hemming jo kohti toista päätyä. Latvala on siellä maalin takana kuin heinämiehenä lyömässä kiekkoa eteenpäin. Hyvä jatko Ikoselta keskustaan kohti Jakub Haapanen, joka lähtee sinne vähän huojuvan näköisenä vaihtopenkin puolelle. Vili Munkki laidalta mukaan. Hänellä kyllä jalat käyvät tuttuun tapaan samalla tavalla kuin viime kaudella, ehkä jopa paremmin. Ainakin omaa silmällä, eli se kertoo kyllä siitä, että hommia on kesän aikana tehty. Ennen kaikkea fysiikkapuolella. Joona Ikonen, samat sanat häneen. Ihaltavan näköistä liikkumista, luistimet jalassa. Lättysyöttö Jurmolle. Jurmon laukaus, siellä on Suomi hakemassa ohjausta. Samoin tekee Peter Koditek. Ikonen Suomi laidan lähellä, Jurmo. Joutuu kahden pelaajan puristuksiin. Hyvää työtä Munkilta ja kiekon nappaavalta Marjalalta, joka lähettää siitä Hemmingin vauhtiin. Hemming päädyssä ensimmäisenä. Taitavilla liikkeellä Hemming taituroi. Nurmi tulee auttamaan. Anteeksi, Jasu tietysti. Numero 61. Lupaa jälleen hyvät liikkeet Emil Hemmingiltä ja Jasu. Loistava takakarvaus riistää kiekon Emeli Suomelta. Kääntää Hemmingille. Tää tulee syöttö. Eikä niin vähänkään 17-vuotiaan lupauksen luistimiin. Ristikulman kautta. Jasper Lindstedt. Tässä joukkue yöpyi Kokkolassa ja sieltä torstai-aamuna sitten kotiin. Hemming. Sama mies uudestaan keskialueella. Pomppukiekko varmasti kyllä vähän puhalluttaa Könöstä, joka poistuu tuolla taustalla vaihtopenkin puolelle. Könönenkin kyllä todellinen soturi. Pääsi toissa kaudella maajoukkueen debyyttinsä tekemään huhtikuussa 2022 Nordic Cupin otteluissa. Mäntykiveltä hyvä riisto. Jälleen yhdellä viittä vastaan Mäntykivi tulee. Taitaa olla jo toinen kerta samalle herralle syöttö viivaan. Latvala laittaa lapansa eteen. Munkki Arelle. Nostaa rystyllä. Mäntykivi pitää kuitenkin kiekon alueella. Tarjoilee keskustaa Virtaselle. Hyvä Ikonen, Les Lancaster siis varakapteeneina. Niklas Freemanin toimiessa kapteenina. Jürgens. Arel maalin takana. Jatko laidalle, ottaa sen jälkeen Könösen taklauksen vastaan. Könönen täysin kunnossa tuon viimeisimmän töötin jälkeen. Se ei nyt mikään varsinainen ihme ole. Niin sitkeä kaveri Könönen on tullut tunnetuksi siitä jo aiemmilta liigakausiltaan Kalpassa. Hyvin Ilves puolustaa keskialueen ja näin kääntyy Stranski. Kovaa mailla painetta, kiekko Palven lapaan. Palve yrittää kääntää rystyllä laittamaan. Täysin tyhjää tonttia siinä Eidan Dudasilla, mutta syystä tai toisesta ei pääse tuota irtokiekkoa lapioimaan maaliin. Kotiyleisön innostuessa Marjala nostaa TPS seuraavaa hyökkäystä. Sen jälkeen Lehtonen vasemman laidan kautta alueelle sisään. Hyvä hyökkäys, sen ylitystoimitus maalin eteen Vili Munkille. Ja nyt on Ilveksen vuoro kääntää. Jurmo tälleen vahvalla luistelulla pelaa viereen Suomelle. Arelle lasin kautta keskialueella. Latvala ottaa kiekon kädellä alas. Suomi. Koditek. Koditek ohittaa Arelin. Kiekon nappaa Hemming. Laidan kautta, päätylaidan kautta Jürgensille. Könöseltä vahva katko keskialueella Jürgens. Uudestaan rystyllä. Siinä hetken aikaa joutuu Hemming ikään kuin operoimaan puolustaja paikalla. Silmäkäsikoordinaatio Arelilla. Ja pätkä siitä tosiaan on, kun viimeksi Ilves on voittoa täällä Turussa juhlinut. Se viimeisin vierasvoitto Tepsistä tuli joulukuussa 2021. Silloin lukemin 3-5 ja tuossa pelissä Ilveksen tämän kauden joukkueesta maaliverkkoa heiluttivat Jarkko Parikka ja Matias Mäntykivi. Sen jälkeen Ilves hävinnyt 5 viimeisintä ottelua TPS:ää vastaan Turussa ja näillä lukemilla käytännössä tehdään, joten sama juttu kuin edellisen korjauksen aikana. Laittakaa vain jatkossakin aktiivisesti viestejä. Kyllä niitä luetaan ja yleensä totta kai pyritään myös tarttumaan, jos aihetta on. Jälleen on Hemming jäällä. Kiekossa Latvala. Vieläkö Ilveksen joukkueella bensa riittää? Sen ensimmäisen kaventamon maali pitäisi tietysti Ilveksen kannalta tulla ehkä jopa näillä hetkillä, että olisi sitten riittävästi aikaa sen mahdollisen tasoituksen tekemiseen.
TPS kuitenkin varmasti täysin eri mieltä ja totta kai nyt tässä tietysti seurataan myös sitä, että miten TPS pelaa 2 maalin johtoasemassa 3-2 Ilvekselle. Jatko laidalle, Freeman takaa! Toisin kuin Haapanen, niin Jurmo ei vielä tänään nimeään ole pöytäkirjan pisteiden muodossa saanut. Viimeinen pitoinen liikkeellä, 3 maalia TPS edellä. 6. peräkkäinen voitto tulossa Tepsille Ilveksestä kotijäällä näillä lukemilla. Joten tämä Ilveksen viikko on päättymässä toiseen peräkkäiseen tappioon. Alkukautta kuitenkin mennään, pitkä kausi edessä. Ensi viikolla siis Ilveksellä 2 kotipeliä. Tiistaina Ilves Kalpa, perjantaina Ilves IFK.